Kaikki Suomen murteiden sanakirjan sanaartikkelit on kirjoitettu rakenteellisesti yhdenmukaisiksi, jotta sanakirjan käyttäjän on mahdollisimman helppo löytää artikkelin olennainen sisältö. Ylimpänä artikkelissa on päähakusana, jonka avulla artikkelin löytää sanakirjan haku- ja selailutoiminnoilla. Päähakusanan yhteydessä mainitaan sen sanaluokka sekä tarvittaessa esimerkiksi monikollisuutta ilmaiseva tarkenne. Niitä seuraa sanan merkityksen selite tai joukko merkitysryhmiä selitteineen, jos sanalla on useita eri merkityksiä. Selitteen ohella artikkelin alkuosassa, niin kutsutussa yleisessä osassa, luetellaan sanan murreasut, jos sanalla on hakusanasta poikkeavia asuja, esitetään erilaiset taivutukset, jos niitä esiintyy murteissa, sekä luonehditaan sanan levikki, jos se on mahdollista. Levikki on useimmiten nähtävissä myös kartasta, joka avautuu hakusanan vieressä olevasta linkistä. Näiden lisäksi artikkelin yleisessä osassa voi olla viittausluetteloita, jotka muodostuvat sanakirjan muihin artikkeleihin johtavista linkeistä. Viimeisenä artikkelissa ovat sanan käyttöä havainnollistavat esimerkit. Ensin on murteellinen esimerkki lause, sen jäljessä on pitäjän nimi, joka kertoo, mistä esimerkki on peräisin. Tarkemman kuvauksen artikkelin rakenteesta voi lukea yläpalkin ohjeet painikkeen takaa. Tänne on sijoitettu myös kuvamalli artikkelista, joka yhdessä ohjetekstin kuvauksen kanssa havainnollistaa hyvin artikkelin rakennetta.